Tänä keväänä keskiviikkoilta ei ole enää entisellään. Se on nimensä mukaan pikkulauantai. Paitsi että mikä ei ole silloin pientä, ei ainakaan meidän show. Se on totta. Tämä on meidän show. Tämä on meidän unelma. Tätä tehdään silleen henkinen sepalus auki. Mut kuitenkin korkkarit jalassa. Jutut on mitä ne on, mutta ne tulee ainakin sydämestä. Vappu ja Maria Live. Talk show, jossa kaikki on suurta. Ja suuri on kaunista. Vappu ja Maria Live. Keskiviikkoisin 9. 6. helmikuuta alkaen. Avalla ja MTV:ssä.